Joo, vitu ovo. Meikä tekee susta alkupalaa, susta jälkiruokaa ja vitu karvapallot. Joo, niin, me ollaan karvapalloja. Turpaki! Ei älä vitti huutaa, kun mulla on ihan kaamea olo. Kun mulla meni yli eilen. Sitä paitsi mullakin on hirveä olo. Niin justiin, tollakin on hirveä olo. No mitä vettua se mua kiinnostaa? No kyllä niitä voi kiinnostaa. Vitu cracksopuli turpaki! Hiljaa! Se mikään cracksopuli ole. Vittu mä en tiedä mitä mun päässä pyörii. Mä oon ihan sekasi. Vittu. Mäkin oon ihan sekasi. No haistakaa nyt vittu, mua kiinnosta tommonen! Ootteko te sekasi vai?